No kyllä kokoomus lähtee siitä ja musta meidän ryhmässä on niin kuin hyvä tymäkkä yksimielisyys ja tuumaisuus siitä, että veroja ei tälläkään kierroksella koroteta. Tänään me ollaan saatu Stadin Bamlaamoon aika kiireinen vieras. Kokoomuksen valtuustoryhmän puheenjohtaja, parhaillaan budjettisovussa neuvotteluja kovasti käyvä Daniel Sazonov. Tervetuloa Daniel. Kiitos paljon kutsusta. Miltä siellä nyt siellä budjettineuvottelussa näyttää? No nyt aloitetaan toden teolla, kun pormestariesitys on saatu. Pohjois-Turin keskustelua on käyty itse asiassa jo kesästä alkaen, kun tämä koronatilanne on ollut sellainen, että on todettu, että kannattaa aloittaa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa yhteisen tilannekuvan muodostaminen kaikille ryhmille. Mutta nyt pormestariesitys on pöydässä ja nyt alkavalla viikonloppuna kuullaan ryhmien näkemyksiä ja sitten ruvetaan yhteensoittamaan niitä. No se ei ole ihan helppo homma. Viimeksi nimittäin, kun Daniel oli jo vuosi sitten meidän ryhmänjohtajana, kokoomuksen valtuusryhmän puheenjohtajana siis, niin viimeksi hän sä kävit näitä neuvotteluja ja sä olet samaan aikaan RUK:ssa, siis reservuksen koulussa. No se on totta, että siinä mielessä nyt on niinku aikatauluraami omalta osaltaan jo niin tiukka, että voidaan istua vaikka myöhään yöhön asti. Mutta parantaako se välttämättä niitä neuvotteluja tulosta, että sitä takarajaa ei ole? Se on hyvä kysymys, mutta toki niin, että se on hankalaa, että sitten on takaraja ja muilla neuvottelijoilla ei ole takaraja, niin se antaa neuvotteluvaltin. Mutta kyllä se vähän helpottaa, kun ei tarvitse suoraan neuvottelupöydästä siirtyä harjoituksiin Santahaminan tai Haminan metsiin. Juuri näin. Moni ei ehkä tiedä sitä, mutta Daniel viime vuonna teki todella hyvän työn siinä neuvottelemassa sopua, joka saatiin aika pitkälle aikaa. Siinä ei tainnut kaikki puolueet tietysti olla mukana, mutta riittävä määrä. Ja nämä ei ole mitään ihan helppoja asioita. Budjetti on sellainen kaupungin budjetti, että sehän voi olla aika uuvuttava. Helsingin kaupungin budjetti on kuitenkin tosi iso. Se voi uuvuttaa niin kuin katsojia tavallista äänestäjää, eikä nyt välttämättä tarvitse niin kuin tavallisen helsinkiläisen siihen niin kauhean paljon puuttua. Mutta tämä on kuitenkin sitä, mikä meille valtuutetuille on sitä, voisi sanoa, jopa meidän kaikkein tärkeintä työtä täällä. Miten Helsinki käyttää sitä rahaa? Miten sitä rahaa, mitä teiltä kerätään, niin miten meistä käytetään? Niin ja se on päätöksenteon paikka tehdä monia asioita. Viimeksi meidän aloitteesta esimerkiksi aikaistettiin 5 koulun perusparannuksia, aikaistettiin vaikka näitä suosittujen kuntoportaiden rakentamisia, saatiin terveyspalveluihin. Nythän on päätetty esimerkiksi meidän aloitteesta, joka tehtiin aikoinaan budjettineuvotteluista, niin näistä muutamasta terveysaseman ulkoistuksesta, että saadaan parannettua lääkärin pääsyä. Että kyllä tämä sillä tavalla on niin kuin päätöksenteon paikka, niin ryhmät tuo itselle tärkeät asiat ja sitten katsotaan, että millainen sopu saadaan aikaan. Niin kuin toi terveysasemista ainakin 5 kulmassa toimii ihan hyvin, että katsotaan mitä sieltä tulee kokemuksella, näyttää hyvältä. No miten Daniel, nyt se meitä kiinnostaa, niin veroprosentti. No kyllä kokoomus lähtee siitä ja musta meidän ryhmässä on niin kuin hyvä tymäkkä yksimielisyys ja tuumaisuus siitä, että veroja ei tälläkään kierroksella koroteta. Jos meidän ryhmä jostain on yksimielinen, niin se on tästä. Se on juuri näin ja koska on kuitenkin niin, että kun kokoomuksen johdolla on kaupungissa hoidettu taloutta aika vastuullisesti viimeiset vuodet, niin siitä meidän pitää olla niin kuin ylpeitä ja se on luonut meille sillä tavalla puskuria, että vaikka tämä korona on iskenyt kaupungin talouteen, niin me ei jouduta laatimaan mitään valtavia leikkauslistoja tai pysähtämään kaikkia meidän investointeja, vaan me pystytään tekemään niitä. Vähän meidän velanotto kasvaa, mutta kohtuullisessa määrin ja tämän puskurin luoman tavallaan turvan kautta ja mahdollisuuden kautta. Ja samalla veroprosenttia ei kyllä tässä vaiheessa tarvitse nostaa. Ja minusta se on niin kuin hyvä periaatteen lähtökohta, että toisaalta tuloveroa, eli ihmisille käteen jäävän rahan määrää ei pidä pienentää, eli tuloveroa ei pidä kasvattaa. Ja sitten toisaalta kiinteistöveroa, jota sitäkin jotkut väläyttelee, että pitäisi nostaa, niin ei kyllä ole niin kuin järkeä lähteä korottamaan. Se on sellainen lasku, joka tulee jokaiselle omakotitaloasujalle ja isännöitsijälle niillä, jotka asuu kerrostalossa, niin vaikuttaa suoraan asumisen kustannuksiin. Sehän on juuri näin. Kokoomuksen johdolla kunnallisveroprosenttia Helsingissä laskettiin tämän valtuustokauden aluksi, että täytyy olla tyytyväinen siitä, että meillä on pidetty niin hyvää huolta taloudesta. Kyllä vain. Meillä ei ole katastrofi käsissä, niin kuin jollain kunnilla sitten Suomessa on. Ja onhan se niin myös, että musta on hienoa, että Helsinki kykenisi kulkemaan tässä vastavirtaan, että kun meillä on sellainen hallitus, jossa niin kuin saa harva se hetki odottaa, että koska sieltä taas joku uusi verolappu lämähtää, koski se sitten niin kuin palkkaveroa tai yritysveroa tai liikkumista tai jotain muuta vastaavaa, niin siinä Helsinki erottuu positiivisesti ja viimeiset vuodet erottuu. Se on totta. En mä tiedä, ei kai se nyt ihan merkityksetöntä, että Helsingissä on kokoomusjohto. No ainakin tässä asiassa niin lopputulos voisi olla
aika erilainen, jos Helsingissä ei olisi kokoomusjohto ja meidän esityksestä tästä ei neuvoteltaisi. Ja tämähän on meille seikunen tasapainoilu, että meillä on hyvin vahvat vihreä, demarit, vasemmisto. Niin on. Ja kyllä kokoomus joissakin asioissa saa aika yksin puolustaa järkevää politiikkaa, mutta et sitä varten meidät on tänne valittu. Ja meillähän on suurin valtuustoryhmä, Helsingin kaupunginvaltuustossa on kokoomusryhmä, mutta vähemmistössä me ollaan silti, jos me katsotaan tätä punavihreitä blokkia, niin niillä on enemmistö siellä. Et ensi keväänä tähän asiaan toivottavasti tulee muutos ja siihen jokainen voi vaikuttaa. Daniel Sazonov, kiitos tosi paljon, että olit Bamlamo vieraana. Sulla on kiire budjettineuvotteluihin, päästään sinut menemään sinne. Palataan asiaan. Kiitos paljon. Jatkamme.